Sarja, joka sieltä on tulossa, ja nämä pojat ovat vielä nuorempia kuin miehet 12 sarjassa. Näin Vaasassa otti nyt kokoinen fiksu sälli. Kyllä taitaa upea. No se on aivan varma. Mitä mieltä olet muuten radasta? Se taitaa olla, mitä olen itse kuullut. Kyllä todella vauhdissa, mutta hyppy on todella näyttävä. Ja viimeiseen loppuhyppyriin alatulon tulo ei tunnu olevan mikään haaste. Ja näin paikalla. Kyllä vauhti näyttäisi. Ja hyppää. Eikä hänelle jossain palkinnoksi semmoista voittaa. Ajanrautameininki on puinen. Formuloissa tuoret samoillaan tuolla käyttöön. Ei näyttävät näköisiä, mutta nämä kaverit sen tuntuvat taitavan. Ja nyt taidammekin saada numerolla Niko Länsiön. Hän taitaa toista. Tänään pitää maailmanarjasta ja haluaa varmasti ottaa itselleen sen Suomen mestaruusmitallin. Varmasti sen kuosaisen täällä iloisen. Voimmekin ihalla Niko Länsiön.